Moro! Olin tuossa gravelin lenkillä ja oli siinä semmonen idea, että kun tuo Puraläppähän ei ole nyt tehnyt niitä kisaraportteja, niin mehän voitaisiin yrittää tehdä vähän joku vastaava kisaraportti. Mähän tein sen YouTubeen sen pikaisen kisaraportin, missä mä puhuin omasta kisastani suurin piirtein ja se tasan kiinnostaa mun isää ja äitiä, jos niitäkään, niin tehdään semmonen video, että käydään ne tulokset läpi ja sitten mä puhun kaikki mitä mä tiedän sieltä kisoista, inside-juttuja ja semmosia, että varmaan tää olisi 1 000 000 kertaa parempi video, kun tässä olisi joku muukin puhumassa, joka jostain jotain tietääkin, mutta koitetaan nyt tehdä jonkunlainen video. Ainakaan on mitään kisaraporttia vielä missään näkynyt, niin koitetaan jonkunlainen tehdä. Käydään tuloslistaa läpi ja sitten mulla on niitä GoPro-videoita sieltä pätkältä, niin voidaan katsoa vähän niitä EK-pätkiä, että minkälaiset pätkät ne on, niin tulee vähän visuaalistakin eikä jää vaan puhetasolle. Tää studio on nyt vähän mitä on. Tää on tällainen 25 vuotta vanhalla sisustuksella. Mulla on tässä nyrkkeilysäkki, mä tässä vähän joskus reenailen ja nyt en ehtinyt tähän puoleen panostaa. Yksi pyörän runko nojaan siellä, että jotain asiaan kuuluvaa. Kirjojakin on tuolla hyllyssä. Mä voitin kerran Mustavuori Gravity Groupista sen Jukka Männinen maastopyöräkirja, se pitäisi täällä jossain olla. Että kyllä perun puheet, puitteet on kunnossa. Lauantain reittikartta oli tämän näköinen. Siinä 4 ja 9 ajettiin yhden kerran. Muut pätkät ajettiin 2 kertaa, eli yhteensä 6 erilaista EK:ta. Yhteensä 10 pätkää. 16-vuotiaiden sarja ajoi EK:t 1-7 ja 13-vuotiaat ajoi EK:t 1-5. EK:lle 3 ja 8 poljettiin ylös. Siellähän oli mukavan lämmin polkea, ei tullut varmaan kenelläkään kylmä. Niin, virallinen sykemittari. 103,7. 102,5. Vähän heilu. Kunto selvästi kasvanut, kun viimeksi oli 150.
Maltti. Olitte valtti. Noin. Juu. Liian. Malta. Käydään tulokset läpi. 13-vuotias on voittanut Olivier Viento ja toiseksi on tullut Jesse Lemmetti. Jesseä en tiedä näiltä, mutta Oliverin tiedän. On tosi mukava poika tuolla Levillä. Tavattiin viime kesänä. En tiedä muistaako Oliver mua sieltä, mutta olivat siinä katsomassa kisoja meidän poikien kanssa. Tulivat hyvin juttuun ja aina kun on Oliverin nähnyt, niin hyvin sellainen mukava ja iloinen kaveri. Oliver on vienyt tämän kisan. Minuutti 23 on voittanut Jessen. Aika vähän on ollut porukkaa M13-sarjassa. Siinä on ainakin muutama ketä viime vuonna ollut, niin on siirtynyt tänne M16-sarjaan. M16-sarjan on vienyt Leevi Sihto. Aika tiukkaa on ollut Marius Viidestamin kanssa. En tunne kuka on Marius. Paavo Junkkila. Sen mä tiedänkin. Juteltiinkin siinä, oli vähän iltakävelyllä siinä yhdellä eturinteen pätkällä. Jouva Mitsui on ollut 4. Kolmikko on ollut aika lähellä toisiansa. Jouva Mitsui on ollut 4, 30 sekkaa jäänyt. Sitten täältä näkyykin Joonatan Sandén, Iivari Vornanen, Jouva Aromaa, Juuso Vänskä, Kotikylän poikia. Sitten on Matias Niiranen, Otto Rainio, Juho Kous. 11 Jannua on ollut 16-vuotiaiden sarjassa. Olikohan Jouva Mitsuen Instagram-päivityksessä, oli jotain happeningia oli ollut, mutta en muista oliko sunnuntaina vai
lauantaina, mutta ehkä se oli sunnuntaina, EK-ajat näkyy tossa. Leevi Sihto on ollut aika ylivoimainen. Ykkösaikoja on melkein kaikki, että tuolla EK2 on Marius Viidestämi vienyt 200 osalla, mutta ei ole silti aivan hirveän iso ero, mutta kyllä Leevi siinä on pohja-aikoja vienyt. Että naiset 16-sarjassa on ollut yksi osanottaja vaan Ella Riilanderi. Ihan hyvää vauhtia on Ella ajellut menee. E-Bike miehet siellä on ollut olikohan sinne ettei jaettu pisteitä tästä sarjasta. Siellä on Janne Salminen, Marko Mänty ja Janne Halmela. Podium kolmikko. Sitten Salla Päkkilä ajoi E-Bike naiset. Sitten Hardtail-sarja. Siellä on uusi kingi. Seppo Nurminen. Ensimmäinen kerta kun Sepon näin oli viime kesänä Rukalla. Se voitti Rukan kisa Hardtail-luokan. Meikäläinen oli silloin 5. Mulla vähän ei kauheasti kulkenut silloin. Ja muistan kattoneeni aikaa, että ilmeisen kova äijä, että lujaa oli Rukalla ajanut. Taisi ajaa Funduroa viime vuonna. Ja sitten tapasin tuon Sepon, kuvan perusteella tunnistin sen Tornikeskuksessa. Siinä juteltiin, mukava kaveri ja taisi voittaa Kalpalinnan kisan kanssa ja nyt taisi voittaa molempina päivinä ja ihan selvästi on voittanut. Sitten on kakkosena Tomi Niemi, joka on ollut Artteilis niin kauan kuin minäkin ja vissiin vähän kauemminkin vielä. Ja sitten kolmantena Antti Kaksonen, jonka kanssa viime kesänä ajettiin tiukkaa kisaa SM-sarjassa. Antti ajaa Pässilän pyörällä kanssa. Ilmeisesti lauantai-kisa on ollut ihan tasaista suorittamista, että 3. ja 2. aikoja on ollut. Muistan viime kesästä, että Antti aina loppua kohden kiihdytti, että mä vertasin niitä meidän kokonaisaikoja, niin Antti meinasi, itse ajoin ehkä tasasta tai sitten vähän hyyryin, mutta Antilla dieseli rupesi aina lämpeämään vasta loppua kohden ja se tuli aivan hirveätä vauhtia ja meni aina tosi tiukaksi, että varmaan se olisi monessa kisassa ollut muutama EK lisää, niin Antti olisi mennyt mun ohi, mutta ne meikäläisen onneksi kääntyi sitten viime vuonna mun voitoksi ne viimeiset kisat. Sitten siellä on Aarne Haarla, Juha Luuru, Jaakko Mäkinen. Nämä ei ole mulle nimeltä tuttuja ollenkaan. Sitten on ollut harrastesarja Santeri Freelander, Lauri Lehtomäki, Arttu Palola. Ja sitten tulee tää pääsarja melkein meikäläisellä ainakin. Siellä on voiton vienyt Marko Aaltonen. En tunne kaveria, mutta ilmeisen kova äijä. On kyllä lujaa mennyt. Niin se on tää Möökömaa, koko se on tämä Marko Aaltonen. Kyllä se on jossakin Stravassa tullut vastaan tämä kaveri. Jotakin Stravasta joskus katsonut, että joku ajaa lujaa, niin taitaa olla sama kaveri. Kovaa on mennyt, herranjumala. Toisena on ollut Ismo Nikkonen, Savo MTP. Kolmantena Miikka Mäkelä. Mennyt lujaa kyllä. Miikan kanssa ajettiin, oliko se nyt 3 vuotta sitten ajettiin Hardtailissa kilpaa. Miikahan nyt kaikki tuntee. Peter Warnerberg on 4. En tunne kaveria, mutta kovaa on mennyt lauantaina kuin myös sunnuntainakin. Jori Rönneberg, en tunne sitäkään. Juha Mielonen, sen tunnen, se on Rideepi Seinäjoella pyöräseura, kotiseuran miehiä. Juha on Joensuusta muistaakseni kotoisin, on kova kaveri ajamaan. Ei ole monta vuotta ajanut ja ajaa jo tällä tasolla, niin on lahjakas ja on aika kova reenaamaan kanssa, että on kova kaveri. Sitten on ollut 7. Antti Hannila, 8. Ville-Veikko Kallio. Ville-Veikko ajoi viime vuonna Hardtailia, voitti Himoksen ekan kisa. Sitten Jarno Romppanen. Jarno, mä
tiedän, ja sen varmaan moni muukin tuntee. 10. Simo Heinonen, 11. Jussi Sihto. Jussi oli tuolla kisan jälkeen uimarannalla siinä. Juteltiin vähän kisasta ja vähän Jussille valittiin ja vuodatin, että kun oli niin raskas kisa meikäläisellä. Jussi meinasi, että ei tuntunut missään. Kyllä mä vähän mietin, että taidan olla aika huonossa kunnossa, kun kaveri ajoi mua lujempaa ja olin ihan kuollut. Mutta sehän nyt meni mulla vähän siihen takaiskarin säären piikkiin, niin kuin jossakin päivityksessä sanoin, niin mulla oli takaiskarit kiinni, niin mä meinasin tappaa itteni sillä pyörällä. 12. Tuomo Jääskeläinen, 13. on ollut meikäläinen, tasan 2 minuuttia jäänyt 40 kärjellä, aika paljon. 14. Joni Tukiainen, Jonin kanssa ajettiinkin siinä melkein peräkanaa. Ja sitten täällä on Mikko Korpinen, Heikki Tornilainen, Antti Luhta, oltiin samassa majoituksessa. Antti on Vaasasta kanssa ajanut yhtä kauan kuin minä, tai näitä kisoja kiertänyt suurin piirtein yhtä kauan. Ja toinen meidän mökkiseuroista täällä listalla Matias Granfors, hän on 20 ekaa, ja sitten täällä oli Petteri Vänskä, oli kans meidän porukkaa, ja meillä on mennyt sillä lailla hyvin, että tästä vaan katsottiin, että ollaan kaikki kuitenkin Simo Eskelinen voitettu, että emme aivan huonosti lauantaina ole kukaan ajettu. Mutta taisi Simolla olla vähän ongelmia, kyllähän täällä on kovia aikoja, täällä on kakkosaikoja suurin osa ja täällä on sitten pari. Simo oli yhdellä nousulla, juteltiin, mikähän se nyt oli se juttu. Eikö silloin oli rengas vissiin puhujannut ja oliko jopa 2 kertaa, että onko se sitten näillä molemmilla pätkillä. Voi olla, että on väärässä. Kommentointi tässä podcastissa tai mikä tää nyt onkaan, niin on vähän niin ja näin, kun tässä on kaikki meikäläisen muistin varassa. 50 Kingi on ollut Kyösti Soini, on kyllä vetänyt lujaa. 19.42 ollut aika. Kova setä, niin kuin sanoinkin jo jollakin videolla, tuo Kyösti vetämään. Ykkösaikoja on kaikki EK. Toinen on ollut Markko Torppala. 3. Jyri Viemerä. Täällä on seuraa kirjoitettu, mutta mun mielestä Jyri on Ridefin miehiä. Ainakin Seinäjoen miehiä se on. Ja Sami Hymander, Mika Reijonen, Petri Kata ja Sami Purtola on ollut maaliin päässä, että Tuukka Kuosman ei ole päässyt loppuun asti. Tuukkahan on Sykli ja Ridevi miehiä Seinäjoelta kanssa. Sitten miehet, Petteri Leivo vienyt voiton, 17.52, aivan järkyttävää vauhtia mennyt. Santto Nyman ollut toisena, 8 sekuntia jäänyt. Henrik Stigel 3. Pietari Rönkkä 4. Toni Eriksson 5. 6. Johannes Raukola, 7. Henri Pellinen, 8. Artto Nyman, 9. Henri Rissanen, 10. Oskari Levänen. Siinä oli top 10. En kauhean hyvin näitä kavereita tunne. Näiltä tiedän melkein kaikki. 10. aika on ollut 19.06. Se on 10 sakkiinkin on joutunut aika kovaa ajamaan. Ja lauantain kisasta mulla ei oikein hirveän paljon ole mitään. Mä itse vedin siellä kielivyön alla, niin en mä tainnut kauhean paljon ihmisten kanssa jutella. Pitää tuossa koittaa tähän leikata vähän GoPro-pätkiä lauantailta, jos niissä jotakin salakuvauksia olisi joistakin jutuista. Tästä voidaan selata tätä listaa läpi. Mä en enempää luettele noita nimiä, tässähän ne näkyy. Sen verran voidaan verrata, että mitäs toi M40 kärki, niin se oli 18.55, 19.37, mihinkä tuolla olisi miehis sijoittunut 8. Että kyllä se on ollut kova taso 40-sissäkin. Täällä on Sami Martikainen 28. Samin kanssa on vaihdettu kuulumisia siinä
mennessä ja lähtiessä. Sitten tulee naiset. Suvi Vakker on voittanut. On ajanut pienet kaikki EK, paitsi ysillä on Ellas Jögren vienyt tiukasti ykköspaikan. Muuten on Suvi vienyt. Ysihän oli se sama, mikä oli sunnuntainakin ysi muistaakseni. Mikä ajettiin lauantaina vain kerran. Ellas Jögren on tuolta Vaasasta, en tunne sitä, mutta tuossa monet täältä Seinäjoelta tuntee ja ilmeisesti kans ahkera reenaamaan ja lahjakas lujaa. Ja kolmantena ollut Jasmin Kansikas. Neljäntenä Anna Ruokoja, joka on Lapualta ja Ridepin jäseniä. Sitten viides oli Fa eli Fuongtran. Muuten tainnut mennä kisa ihan ok, mutta muistan, että viimeisellä pätkällä oli tainnut vähän kompuroida ja se näkyy täällä kyllä ajassakin sitten, että siinä on mennyt tuommoinen 600 sekkaa ylimääräistä verrattuna edelliseen kierrokseen, että siinä on ikävästi loppuun tuli tuollainen. Kuudentena Elina Lindroos. Joo, Fa on kyllä kehittynyt tässä viime vuosien aikana tosi paljon, että on kyllä niinku, mikä tahansa laji, mihinkä keskittyy, niin kyllä on sellainen urheilullisesti tosi lahjakas. Ja nyt vaan Falla vähän viime syksynä ja talvella jäi reenaukset vähän vähille, niin olisi ollut huomattavasti helpompi lähteä tähän kauteen, kun olisi ollut vähän pidempi reenikausi alla, mutta oli niin paljon työ- ja bisneskiireitä tuossa syksyllä ja talvella, että jäi sitten reenaus vähän vähemmän. Keväällä ahkerasti reenannut, mutta ei ehkä ihan päässyt siihen flowhun, mikä viime kauden jälkeen jäi, että meni tosi lujaa siellä ukkohallas, mutta sitten vähän niin kuin pyörä jäi vähän talliin sitten oli vähän muita juttuja siinä meneillään. Mutta jos vaan vielä jaksaa reenata ja ajaa kisoja, niin varmaan saa tasoa nostettua ja vauhtia lisättyä. Sitten U21. Nämä kaverit kyllä menee aivan pelottavan lujaa. 18.47 ajanut Aatu Saarinen ja Huuko Helkas heti perään 18.49. Tässä ne miehet ajokaa. Silloin olisi päässyt tuonne 7-8 tuntumaan noilla tuloksilla miehissä. Kyllä nämä nuoret on kovia äijiä. Vielä, kunnes sitten tuutte tällaisiksi vanhaksi. Niin. No, nämä kaverit, jos ne ajaa 40 asti, niin en tiedä kuinka lujaa ne sitten menee. Kolmantena Terho Kilpeläinen, 4. Valtteri Elo, 5. Juho Molari, 6. Eeli Aleen, 7. Emil Montin, Luukas Heikkala, 8. 9. Jimi Aikio. Sitten Emil Siivonen ei ole päässyt maaliin. En tiedä mitä on sattunut. Varmaan somepäivityksestä se selviäisi mitä on sattunut. Katsotaan. Lauantaina kilpailu päättyi lyhyen kalustorikon johdosta ja sunnuntaina vuorossa enemmän rengasrikkoja kuin koko viime kaudella yhteensä. 2 erikoiskoon voittoa sunnuntailta ja sunnuntai ykköseeko on Toisiksi nopein aika yleensä kalustorikkoon oli Emilin kisa jäänyt. Huuko Helkas on Vaasasta kotoisin ja aina paljon Huukon isän kanssa tuossa joka kisoissa jutellaan. Ja Huuko on ajanut siitä asti kun minäkin, ja en tiedä onko jo ennenkin, mutta oli vähän pienempi poika silloin vielä 4-5 vuotta sitten ja silloin mä vielä voitin sen, mutta kyllä se joka vuosi on mennyt lujempaa ja tässä jo 2-3 vuotta ainakin niin mennyt heittämällä meikäläisen ohi.
Niin sitä vuodet vierii. Siinä oli lauantain kisa. No niin. Sitten siirrytään sunnuntain listaan. Sunnuntain reittikartta oli tämän näköinen. Siinä oli 2 EK:ta, mitä ei ollut lauantaina, ja ne reenattiin. Katsotaan ne tähän alkuun. Ja sitten meillä on sunnuntai-lista tässä. Katsotaan ehkä alkuun tähänkin nuo EK:t, niin nämähän meni vähän eri järjestyksessä kuin lauantaina. Täällä on harrastesarjassa ollut 2 henkilöä, voiton vienyt Santeri Freelander, toinen Lauri Lehtomäki. M13-sarjan on voittanut taas Oliver ja Jesse on ollut toinen. Ja on ollut 4 minuuttia eroa, olisikohan täällä jo sattunut vähän jotain pientä. Muistaakseni ihan noin paljon ollut eroa siinä lauantain kisassa, voin olla väärässäkin. M16-sarja, siellä on voiton vienyt Paavo Junkkila ja Marius Viidestä on tullut heti perässä 6 sekkaa. 3. Joa Mitsui, 4. Jonathan Sandén, 5. Iivari Vornanen. Ja loput näkyykin tuossa. Leevi Sihto, niin sillä on sattunut jotakin. Leevi voitti lauantaina. Katsoo taas ne Leevin ajat. No sehän on täällä ykkösaikoja verellyt. Täällä on varmaan se vanne mennyt. Joo, 5 minuuttia tullut rankkua ja 445 on jäänyt kärjellä. Eli voittohan olisi tullut Leeville ilman rankkua. Mutta se on, niin kuin mä tuossa tein tuon aikaisemman YouTube-päivityksen, missä puhun näistä jutuista, niin kyllä ne vaan niin, tällaisia tulee ja nämä kuuluu enduroihin, nämä kivoja on, mutta niitä tulee.
Joo, sitten tytöt 16-vuotiaat, siellä on ollut taas ainoastaan Ella, Freelander, e-bike miehet, näkyy tossa. E-bike naiset, siellä on Salla ajanut. Ja sitten on Harte, eli siellä on Seppo taas vienyt voiton. Nyt on ollut pikkasen tiukempaa, muistaakseni oli vähän isompi ero lauantaina. 30 sekkaa oli lauantaina ja sunnuntaina on ollut 16 sekkaa, että on siinä pientä tullut. Onkohan ollut jotain teknistä vai onko mennyt ihan ajon piikkiin. Seppo on ottanut vähän jalkaa kaasulta pois. Tai sitten on tuo Tomi painanut allaa syvemmälle pohjaan. Antti Kaksonen kolmasta. Se on ollut kärkikolmikko, tai ainakin 2 ja 3 on ollut 5 sekunnin päästä toisistaan. Tämä on ollut vähän tiiviimpää taistelua. Elias Arne Haarla, Juha Luuru. Sitten M40, siellä on, nyt on ollut tiukkaa. Marko Aaltonen on voittanut vain 3 sekunnilla. Onkohan siellä sattunut jotakin vai onko Mökömaako vaan ottanut vähän sitten rauhallisemmin sunnuntaina vai mitä? Onko väsymys painanut tai jotain, en tiedä. Ismo Nikkonen toinen ja sitten on Simo Eskelinen ottanut paikkansa 3. Joni Rönneberg 4. Meikäläinen oli 5. Mulla sujui vähän paremmin, kun oli takaiskari auki. Peter Wernerberg. Kuinka tuo lausutaan? Wernerberg. Varmaan Wernerberg. Niikka Mäkelä, Mikko Korpinen, Ville-Veikko Kallio, Juha Mielonen, Antti Hannila. Olikohan mä Kasille menossa, mä kuulin joku takana sanoi, että on ollut vähän teknisiä ja katsoin taakse, niin se oli Juha, joka siellä käveli. Sillä oli jotain teknisiä ollut. En ole jutellut Juhan kanssa, en tarkemmin tiedä, mitä ne tekniset oli niin sitten mitä on ollut. Olisikohan ollut vähän rengasrikkoa tai jotain vastaavaa. Niin. Sitten tosiaan Antti Hannila, Simo Heinonen. Sitten Jussi Siihto on ollut 13. Mä täältä vähän luen näitä nimiä, mitä mä aina muistan ja naamaa, että kuka on. Jussi taisi olla 11. Lauantaina. Sitten Joni Tukiainen. Olisikohan ollut Joni samalla sijoituksella? Muistaakseni kun mä olin 13, vaan Joni oli varmaan siinä heti. Jarno Romppanen. Vähän tässä on järjestykset muuttunut, ei pelkästään meikäläisellä, on vähän muillakin, että ei olla ihan possujunaa ajettu samassa järjestyksessä. Mikä on aina hauskaa. Petteri Vänskä meidän porukasta niin veti en muista sitä pätkää, mutta se pätkän numeroa, mutta no tossahan se nyt varmaan näkyy, se on tuo 7 sitten, kun se on siihen kisa jäänyt. Ei kun se ollut 8. 8 silloin kisa jäänyt kesken, niin veti saa sen kunnon viirun käteen, kaatui siinä yhdessä kalliokohdassa ja aika paha haavan sai. Matkusti sitten käsi ylhäällä syötteeltä takas Seinäjoelle. Verta taisi tulla paljon. Sitten kuningas Soini on taas vetänyt lujaa. 1,5 minuuttia vetänyt kaulaa 2. Jyri Viemeröllä ja Marko Torppalalla on ollut vähän tiukempi tästä. Siinä on ollut tommonen vajaa 10 sekkaa. Sitten on Sami Hymander, Mika Reijonen, Kataja Purtola. Ja sitten miehet. Siellä on ollut sama järjestys on tässä podiumilla kuin lauantaina. Mutta katsotaan noita aikoja. 8 ja 14 sekkaa. 8 ja 18. Hyvin on kyllä tasaisesti mennyt nämä ajat. Mutta se taisi olla sunnuntaina, kun se Nymanin Santtu ja veljensä oli siinä 8 kertava, että oli 4 mennyt rengaspulkki. Katsotaan mitä se on juoste
Pääsittekö maaliin kuitenkin ajamalla? Ei kun juosta. Joo. Onneksi on nopeet jalat. Joo, se voi joskus olla nopeampi. 12 sekkaa on mennyt ylimääräistä aikaa. Joo, että kyllä siinä ehkä siinä on ollut tiukkaa tuo. Se olisi voinut kääntyä toisinkin päin, mutta toki siellä on saattanut leivollakin olla jotain, mitä me ei tiedetä. Ja toi Henrik Stigel, mä en muista oliko se lauantaina vai sunnuntaina, kuljettiin ylös taisi olla just 8-pätkä vai millä sitä piti polkea, niin joku tuli aivan helkkarimoista kyytiä alas sitä asfalttitietä ja veti sen tiukan mutkan niin kuin ratamoottoripyöräilijä varmaan 70 nyt vähintään, niin sitten päästiin ylös, niin hetken päästä tuli tämä Henrik Stigel sieltä ja selvisi, että se oli se, joka oli tullut. Se oli siakki jäänyt alas, niin se kävi sitä hakemassa. Mutta kyllä sen näki otteista siinä asfalttitielläkin, että kaveri osasi kyllä ajaa mutkaan lujaa. 4. Henri Pellinen, 5. Toni Eriksson, 6. Johannes Raukola, 7. Pietari Rönkky, 8. Oskari Levänen, 9. Juuso Karttunen, Henri Rissanen. Samppa Tölli on ollut 11. Se taisi vähän nostaa sijoitusta lauantaista. Ei ollut ihan yhdessä, olisiko ollut joku 3.14. 16 oli lauantaina. 1.40 jäi silloin, niin sunnuntaina aika tasasta on ollut. Mutta joo, ja sitten Sami Martikainen on mennyt kyllä lujaa, Jeesus. 2236. Kovaa on mennyt kyllä, on pyörä kulkenut. Joo, sillä taas nähnyt tästä loppuun, jos tulee joku tuttu nimi, niin Eetu Nyman on DNF. Viime vuonna huuteli Makuran jarrua, mä Eetulle lainasin, silloin pääsi ainakin sillä mun paskalla varausalla silloin maaliin. Oli kai se parempi kuin ei mitään, mutta vähän hävetti lainata, kun oli yksi jarru, mutta siinäkin oli jotakin vikaa. Ja kaveri vielä kysyi sitten lopuksi, että mitä hän on velkaa, että paljonko pitää maksaa vuokraa. Niin, en kyllä herannut mitään vuokraa ottaa, enkä olisi ottanut, vaikka olisi ollut vähän parempikin jarru. Puoli ja toisin aina saanut itsekin apua, eikä kukaan ikinä mitään ottanut. Joo, naiset. Sitten on Suvi taas voittanut 1,5 minuutilla. Onko ollut suurin piirtein samaa? On aika paljon ollut ero lauantaihin. 1,5 minuutilla. Sitten Anna Ruokoja onkin ollut tuossa Ella Sjögrenin perässä heti siellä on ehkä Anna Ruokoja ja Suvi on ajanut suurin piirtein samaa kuin lauantaina. Mutta sitten Jasminillahan oli mennyt olkapää, mä jostain luin. Ja sitten Ellalle on todennäköisesti jotain sattunut. Tuo on ainakin mennyt vähän enemmän aikaa. Ja tuollakin. Joo. Täällä Annallakin. Täällä on aika paljon eroa näissä ajoissa. 10 pätkä. Siellä on Ella ajanut kyllä tuolla lujaa. Tuolla on varmaan Annalla sattunut jotain. Siinä olisi Annalla ollut mahikset kakkossijaa, jos olisi ajanut tuota vauhtia, mutta näköjään jotain sattunut. Ja Faalla sitten tiedän syönti on semmoinen paikka, missä Faa kyllä pärjäisi muuteta. Sillä on ollut kyllä joka kerta siellä jotain vastoinkäymisiä. Nyt tällä kertaa ei onneksi mikään paikka mennyt pakettiin, mutta ehkä tuo valmis. Vähäinen treeni tuossa näkyy. Jasminilla jotakin sattui vähän pahemmin, kun Suomessa kirjoittelee, että olkapää oli aika pahasti vissiin mennyt, niin ikävä juttu. Toivottavasti ei pahempia ja paranee nopeasti. U21 on vienyt Joonas Purtola sunnuntaina
Hugo on ollut toinen. Olikohan Hugolla joku rengasrikko? Ihan katsotaan. Ei se nyt 3 rengasta Hugo saanut tuhottua. Joo. On siellä vähän jotain sattunutkin. Sitten Aatu Saarinen on ollut 3. Somesta nähnyt vähän kaverin ajoa, on kyllä hienon näköistä menoa. Ja Aatuhan voitti lauantaina. Valtteri Elo. 5. ollut Emil Siivonen. 6. Terho Kilpeläinen. 7. Juho Molari. 8. Eeli Aleen. Luukas Heikkala. Emil Montti. Nimi Aiki. Joo, tässä. On tullut niin pitkä video, että täytyy räpätä tämä jotenkin. Joo, mennään tulla nyt vähän pitkä video kone tökkii tossa ja tuskahiki nousee. Mä teinkin tänään somepäivityksen, että ulkona on kuuma ja sisällä viileä, mutta ja täällä on varmaan 75 astetta täällä sisällä. Ilmastointilaite on tuolla toisessa päässä taloa. Mä voin kuitenkin paidan päällä, mä olisin muuten ilman paitaa, mutta mä ajattelin, kyllähän nyt tämmönen tilaisuus, niin pitää laittaa kauluspaitaa oikein päälle. Syötteen kisasta lyhyesti, sehän oli niinku, nehän on aivan mahtavia ne reitit siellä, ne on pitkiä ja tosi niinku hienoja, siellä on hienoa enska jumputusta ja välillä pujotellaan rinteessä ja se maasto on niin mahtava. Siellä on semmoista kivaa nyrkin kokoista kiveä siellä rinteessä, mikä pyörii välillä renkaanella vähän vaarallisesti, mutta joissakin kohtaa. Se on ihan hauskaa. Ja sit on niinku eri kokosta, että sitä on pientä ja isoa kiveä. Ja se on aika vähän semmoista niinku turvepohjaa, paitsi sitten sillä enskapoluilla on pikkasen, että jos silloin kun on vähän vettä sadellut, niin onhan siellä vähän kurakin lentänyt, mutta nythän ei ollut ollenkaan sellainen sää, että nyt oli kuivaa. Ja lisäksi mä huomasin, että ne turvekohtia, niitä oli kyllä hiekotettu, että siellä oli tuommoista jotakin parin sentin kokosta soraa aika paljon laitettu, että tuskin menee sateellakaan niin häijyn kuntoon kuin silloin ihan ekan vuosina oli. Että viime vuonna jo huomasin, että siellä oli paljon tehty hommia niiden ratojen eteen ja nyt tänä vuonna oli taas tapahtunut vaikka mitä. Sillähän oli se joku iso flow-ratakin ja hyppyreitä vaikka kuinka paljon ja oli niitä enskapätkiä kanssa korjautu. Oli ne varmaan vähän kulunutkin enemmän, mutta oli niitä myös korjautu. Mutta kaiken kaikkiaan niin aivan mahtava paikka ajaa kisaa. Varmasti yksi parhaita paikkoja, että tosi hyvä valinta, että siellä edelleen ajetaan. Ja kyllä sitä joku muukin somessa kirjoitti, että taisi olla paras kisa, mitä on ikinä ajanut puitteiden puolesta. Mites mitä somesta on katsonut, niin rengasrikkoja oli vissiin aika monella ja joillakin oli useampiakin. Ja muistan sellaisen tapauksen, mä olin itse sunnuntain kisas 9-pätkän alussa lähdössä, niin Santtu Nyman ja olikohan se Arttu velipoika, niin tulivat sieltä ja mäkin olin vähän jäljessä, kun mäkin olin sitä vaihdevajeria korjaillut, niin olin jäänyt porukasta ja ne tuli vielä mun jälkeen, niin mä heti tiesin kysyä, että jotain sattunut, niin oli kuulemma just siinä 9-pätkällä edellisellä kierroksella, eli varmaan sitten 4, niin oli rengas hajonnut sinne toisiksi viimeiseen kivikkoon. Taisi mainita, että oli juosten mennyt maaliin, mutta mä uskon, se on aika kova juoksi. Tää on kummallinen tää mun työläppäri, niin tää on aika tehokas ja töissä toimii, mutta nyt kun rupeaa tämmöstä enduro-juttua kattoo, niin suorituskyky loppuu. Mun pitää kyllä näköjään IT-ihin mennä huomenna valittaa, että mun pitää saada parempi kone. Ei tällä tee mitään. Ei se riitä, että kun
kello lyö työpäivän jälkeen 4, niin sitten ruvetaan niin kuin nukkumaan. Ja se pitää vielä ilta jaksaa pyörittää prosessori. Pakko puutata koneessa. Rupesi niin lujaa tökkimään tästä puuttauksena ja jutellaan jotain muuta. Sitten käy niitä peukkuja. Mä tein sen sappeen videon, niin mä siinä sanoinkin, että nyt niitä peukkuja, että tässä on ainakin 20 peukkua. Poika kysyikin, että mitä sä tekisit, jos saisit 20 peukkua. Mä sanoin, että ei oikein niinku osaa ajatellakaan, että voisi saada 20 peukkua. Mutta kyllä jos jonain päivänä sellainen tuuri kävisi, että saisi 20 peukkua, niin kyllä nyt tietysti varmaan aivan ensimmäisenä maksasi asuntolaina pois ja ostaisin jonkun hienon auton ja varmaan se maailmanympärysmatka pitäisi tehdä sitten, mutta niin. Pitää sitä olla haaveita. Tähtää kuuhun, niin voi laskeutua tähtiin, vai miten se meni. Mutta pistäkää nyt, jos ei 20, niin edes 15. Joo. Jaa, mun kone on nyt käynnissä, niin jatketaan tätä hommaa.